Lahti on tunnettu teollisen huonekalutuotannon edelläkävijänä. Suurten toimijoiden lisäksi myös monet kaupungin itsenäisistä puusepistä valmistavat erittäin korkealaatuisia design-huonekaluja ja muita esineitä. Olemme nyt Lahden matkustajasatamassa sijaitsevassa ProPuu-galleriassa. Täällä on käynnistymässä lasten ja muotoilijoiden yhteinen projekti. Niin helposti menee. Oliko sieltä niitä tuoleja kanssa paljon? Joo, aika monta. Tosi monta ruskeuksia. Sillä ei niitä kiinnittää toisensa eri suunnista. Design from for Kids toimii siten, että lapselle annetaan salkku. Ja salkkuun laitetaan 5 hyvänlaatuista piirustuskartonkia, hyvät piirustusvälineet, nippumuistilappuja ja ohjeet vanhemmille. Sieltäpä saapuu innokkaita piirtäjiä. Oliko tässä se salkku? Ole hyvä. Muistakaa palauttaa se mahdollisimman pian. No hyvä. Kiitos. Hei hei. Arvoisat lapset ja vanhemmat, Design from ja for Kids tarkoittaa muotoilua lapsilta lapsille. Missä sä ajattelit, että tuota voisi käyttää? No siinä, että jos on tosi pieni lapsi ja se ei yllä ottaa ruokaa, niin sitten tuo tuoli voi nostaa sen, niin sitten yltää syödä. Niin. Ettei tarvi niin kuin jollekin korkealle tuolille kiivetä. Niin. Tänään meillä on ilo päästä vierailemaan Metsäkankaan päiväkodissa. Mistä materiaalista sä näkisit, että tämä on tehty, tämä sun kaappi? No siinä on vähän kaikenlaista. Kaappi omaan huoneeseen. Kaappi, johon itsekin pääsee sisälle. Siellä voi pitää sisällä mitä vain. Vaatteita, telkkaria, taistelutavaroita ja tavallisia tavaroita ja kaljatölkkejä ja limsaa. Salainen kaappi. Ovessa kiinni. Salaosio. Salakaapissa pidetään omia salaisia tavaroita, siksi se on punainen. Punainen on salaväri. Telkkarin pidike on ylhäällä. Kolmion muotoisena se mahtuu pieneen tilaan. Siitä saa kyllä 4:nkin muotoisen. Alaosa on vaatteille. Ylhäällä, kaapin katolla, on koristeline. Sinne voi donkata. Sitten on ruskeita tavallisia laatikoita. Ylhäällä oikealla on laulutavarat, siis musiikkitavarat, levyjä ja muuta. Kaappi on tehty monista materiaaleista. Ruskea on puuta. Television pidike on lasia. Salaluukun alla on pieniä laatikoita. Siellä voi pitää Wiitä. Punaisiin pyörylöihin laitetaan kaljatölkkejä. Molemmissa reunoissa on iso lohikäärme, joka on tehty lehmustosta. Vaatekaapin kautta pääsee itse sisään. Hyvä. Kiitos tästä hienosta piirroksesta ja tarinasta. Olemme saaneet lapsilta paljon hienoja piirroksia ja tarinoita. Nyt on aika pitää katselmus niistä. ProPuun puusepät ja muotoilijat valitsivat lasten piirroksista ja tarinoista itseään inspiroivimmat. Tästä lähdettiin liikkeelle. Fanni oli piirtänyt tällaisen mikkihiiren. Lähdin miettimään, että mitä siitä voisi tulla, niin ensimmäiseen tietysti kaappiinhan on aina helppo mennä piiloon. Jotenka
sitten lähti se ajatus sinne kaapin suuntaan ja mietittiin mitoitusta vähäsen, eli täällä on nyt sitten suurin kaappi. Ensin mitoitettiin niin, että fanni mahtuu sinne itse sisään, eli se on 1,20 m korkea ja sitten, jotta päästään vähän kiipeilemään, niin tehtiin 2 kaappia, jotka on yhteensä sen ison kaapin korkunen, eli siitä saadaan sitten joko sellainen ihan yhtenäinen kokonaisuus, tai sitten voidaan tehdä vaikka tällainen portaikko suuntaan tai toiseen. Noita kaappeja voidaan siis liikutella sitten toisiinsa nähden, miten vaan, kaikissa erilaiset ovet. Ja sitten näihin pienempiin voi esimerkiksi rakentaa sen nukkekodin sisään hyllylevyjen päälle, niin silloin saadaan sitä leikkiäkin sinne mukaan. Mikkihiiren materiaaliksi valikoitu durat, joka on tuollaista massiivimuovia. Eli siis se on tehty 30% kierrätysmuovista ja se on itsessään kokonaan kierrätettävissä sitten jälkikäteen. Ja se saatiin tähän projektiin sponsoriksi ja sitten tietysti piti päästä kokeilemaan tällaista uutta materiaalia, jota en ole ennen käyttänyt missään. Ja varsinkin sen takia, että nuo värit on aivan ihanat. Duratilla on tosi paljon erilaisia värisävyjä käytettävissä, niin sieltä pääsi melkeinpä valkkaamaan sitten, että mitä värejä halusi käyttää. Ja sitä työstetään ihan noilla puuntyöstökoneilla, eli siinä mielessä oli helppo ottaa sitä verstaalle. Että tämä on vähän tällaista opettelua itsellekin, mutta ihan hauskaa hommaa. Joo, eli mä teen tässä tällaista perhoskaappia. Miettisen Elsan suunnitelmaa. On kuulemma unelmahuonekalu ja tuskin tulisi toisten tehtyä, ellei tällaista näyttelyä olisi. Ja mä päätin itse ottaa tällaisen aikamoisen haasteen tässä oikeastaan sillä tapaa, että mä halusin tehdä tästä perhosen muotoisen myös rungosta, joka ei ehkä ollut kaikkein fiksuin veto, mutta kyllä tää tästä pikkuhiljaa muotoutuu. Joutuu käyttämään vaan tosi paljon ruuveja, jota mä normaalisti vähän niin kuin karsastan ja käytän niitä lähinnä sadonoiden kiinnittämiseen, mutta nyt kun ei enää jää näkyviin, niin kyllä se tässä nyt menee. Hankalia muotoja ei oikein paljon helpommin pysty tekemään kuin tälleen. Yritän tehdä mahdollisimman Elsan suunnitelmien mukaisen tosta ja pikkusen kuitenkin halusin tuoda omaa näkemystä siihen, että halusin tehdä pikkusen realistisemman perhosen tästä ja yritän kuitenkin tuota Elsan maalaussuunnitelmaa sitten mukailla mahdollisimman pitkälle. Ehkä jotain yksityiskohtia lisää siihen, mutta eiköhän tästä hieno tuu. Nyt on Design from for Kids-projektin tähtihetki, sillä näyttely on valmis. Tervetuloa avajaisiin! Miten käytännössä sit lapset on niinku suunnitellut, että onko ne ihan piirtänyt vai mitä siinä sitten on? Lapset on piirtänyt ja täällä on jokaisen tämän tuotteen yhteydessä on piirros ja sitten lyhennelmä siitä tarinasta, mikä lapset on kertonut. Joo. Et välilläkin se piirros voi olla hyvin tällainen abstrakti tai semmoinen ehkä vain, että sitä ei ihan jokainen sillä lailla ymmärräkään. Mutta kun meillä siihen projektiin kuuluu se, että kun lapsi on piirtänyt ja hän on samalla kertonut tarinan, niin aikuinen on kirjoittanut sen tarinan ylös ja liittänyt sen siihen piirrokseen. Tällainen tästä nyt tuli, eli mikkihiiren korvat löytyy, mikkihiirestä tietysti, ja pääsee piiloon kaappiin.
Ja voidaan leikkiä nukkekotia, kun on liitutalumaalilla maalattu yksi kaappi, eli voidaan piirtää sinne huonekaluja. Ja sitten voidaan vielä kiipeilläkin, kun järjestellään kaapit aina haluttuun malliin. Lasten huonekaluja ei välttämättä hirveästi ole sellaisia ehkä lastenomaisia, semmoisia hauskoja ja mukavia. Niin. Että niissä on ollut ehkä päälähtökohtana aina turvallisuus, mikä on totta kai tärkeä, mutta sitten niistä ehkä jää aina aikuisten suunnittelemina semmoinen iloisuus pois. Niin. Turhan vakavia saattaa olla monesti. Niin. Et näissä on siinä mielessä, kun se on lasten suunnittelema jo alun pitäen, niin siinä on semmoinen tietty leikkimielisyys ja semmoinen ilo kajastaa sieltä pohjalta jo. Ja me tehdään sitten vaan siihen raamit päälle, että miten se pysyy pystyssä ja on turvallinen. Ja näissä on todella hauska näissä lasten suunnittelemissa kalusteissa. Nämä on funktionaalisia ihan siinä, missä aikuisenkin suunnittelemat lasten kalusteet. Mutta tässä se on se toiminnallisuus suppeampi. Tässä oli ideana, että Kiitos kaikille innokkaille lapsille, kun piirsitte hienoja piirroksia. Kiitos taitaville puusepille ja kiitos meidän sponsoreille ja yhteistyökumppaneille.